Meillä on menossa Ruotsiin, meillä on producer / biisinkirjoitus meeting. Tehdään kovia ralleja ja tehdään kovaa kakkoslevyä. Studio Gröndal, täällä Tukholmassa. Joo, noin. Tästä näemme ensimmäisenä päivänä. Se on. Siinä on meidän tätä liidikitaristi Jani Laine. Tässä näemmekin sitten eilisen sintterisankarin. Minä täytin 24 vuotta. Hello David. Hello. Ja täällä me duunaillaan vähän kaiken näköistä. Yeah. Fuck yeah. This is a money maker right there. And then, like, you know, will to carry on. There is white, black, red, thin, different panties. You will have them all. Yes! Hell is almighty! Ultimate Thief Singer Disease God Mode. Mä ollaan tässä nyt äänitetty tuossa hienossa huoneessa tuolla. Prameeta, katsotaan tonne. Nyt teen tässä hakapikkuja viisolle valmis. Joten nyt voi avata niin sanotusti limun. Tarkoittaen 3,5 rossasta kalja. Vi måste ha mellanöl nu. Semmoista paskaa taas tuli narrulle, helvetti. Löytyykö täältä lyriikkapaja? Joo, löytyy. Tell me, would you? Hyvää huomenta kaikki Soundi-lehden lukijat ja kuulijat ja näkijät. Tänään on maanantai, monestahan päivä, 6. päivä. Ja olen juuri saapunut tänne Tukholman satamaan. Ja seuraava liikkeemme on vastapuolainen metrojuna. Ja siirtyä Studio Numeniin. Nähkäämme siis siellä. Mikki Kalski Shiraz Leinistä. Käydään vähän tsekkaa tätä studioympäristöä. Tässä nähdään tämä tarkkailuhuone. Täällä on aika mahtipontinen mikseri. Tällä väännetään sitten aikamoiset soundit kuntoon. Lähtäis jatkaa matkaa tonne soittopuolelle. Tossa aina Wilma. Heittää vähän biittikoppia. Well, hello! Here we have the drum kioski. Täältä löytyy 18-tuumainen lattiatomi, 16-tuumainen lattiatomi, 12-tuumainen etutomi, 10-tuumainen etutomi, 8-tuumainen rototomi. Täältä löytyy 10-tuumainen rototomi.
Ja sitten täältä löytyy näitä kilkattimia, kalkattimia. Ja kaikkein tärkeimpänä on toi lehmän kello. Fat mother cowbell. Hei, ensi kertaa! Joo, me itse sit rupes jäämittää tätä levyä tässä, että tuottaa ihan pallion varattu. Let's do another one! Tervetuloa Anan Kapula Klinikalle AKK:hon. Ja tässä ensimmäisenä opetellaan tämmönen kapulaheitto. Ja se tapahtuu näin. Se kapula ensin sitä pidetään näin kädessä. Sitten se heitetään ilmaan. Ja sit se otetaan kiinni. Toi on sit hyvä temppu, että sen voi opetella joko oikealla kädellä. No, tai sit se voi vasemmalla kädellä. Tärkein asia muistaa tässä tempussa on heittää se kapula ja sen jälkeen ottaa se kiinni. Seuraavassa jaksossa käymme vähän kapulan pyörityksiä läpi. Hei vaan! Maybe it should be quite a second course, okay? Yeah, so it's more like a surprise that this word doesn't come. But I think the dynamics of the song got a lot easier on the first verse. When we begin to stop, when the first chorus comes like... Things are wonderful here. Eka päivä meni hyvin ja 4 biisiä saatiin äänitettyä. Ja nyt on hyvä aika ottaa tämmönen lokoisa asento täältä sohvalta ja ruveta katsomaan tuota näköradiota sitten. Per Aldeheim is the best motherfucking producer I've seen. And I've seen a lot. At least like 2 or 3. Siinä kaikki tällä erää. Nähdään ensi kerralla.